Entä sitten Venäjä? Nyt näyttää siltä, että Venäjän presidenttinä jatkaa maaliskuun Venäjän vaalienkin jälkeen Vladimir Putin. Miten uskoisitte presidenttinä pärjävänne tämän alfa-uroksen kanssa? Mä oon tämmönen huljakka pitkä pohjaakka, joka on juoksen, mara juoksen maratona ja niin edespäin on suorapuheinen. Mä luulen, että hän, hän tuota arvostaa ihmisiä, jotka ovat rehtejä ja re, re, reilusti omaa mieltään ja, ja kykenen kyllä pärjäämään erilaisten johtajien kanssa. Olen tavannut monia, monia poliitikkoja ja kansainvälisillä areenoilla ihmiset on ihmisiä. Asenne on rock. Radio Rock.